Tässä kylppärissä meidän selkä on hyvin säästynyt, nimittäin me ollaan käytetty täällä kevyttuotteita ja tässä laatotushommassakin tämä kevyt linja jatkuu, nimittäin me käytetään näiden laattojen kiinnitykseen täällä kevyttä kiinnityslaastia. Tämähän on siinä mielessä ihan mahtava tuote, että kun vesimäärää säätelemällä tästä saadaan vähän jäykempää tai löysempää laastia aikaiseksi. Ja kun se on tämmöistä jämäkkää, niin silloin se on myös täysin valumaton. Ja on sellaisia laatottajia jonkun verran, ketkä ilman naruja laatottaa. Mä en ole ikinä sitä oppinut tekemään, mutta nyt kun tähän laatta kiinnitetään, niin se ei tosiaan siitä mihinkään valu. Ja silloin kun ilman naruja laatotetaan, niin sellaista sen pitää ollakin. Nyt vielä testinä teen tähän sitten viivan laatan alle putskauhan avulla ja sitten tässä välissä on hyvä pitää kahvitauko ja tulla katsomaan, että onko se laatta siinä pysynyt ja silloin tietää, että nyt on sopivaa laastia, jos meinataan ilman naruja laatottaa. Tämä Jetfix kiinnityslaasti on pakattu 10 kilon säkkeihin ja vesimääränä täällä käytetään 4 tai 5 litraa, vähän riippuen siitä, että minkä tyyppistä siitä laastista haluaa tehdä. Tämä sekoitetaan aina puhtaaseen veteen koneellisesti ja semmoinen 3-4 minuuttia sitä siinä sekoitellaan ja sen jälkeen laasti on valmista käyttöön, koska tässä ei mitään tekeytymisaikoja ole. Ja se mikä parasta, tämä tuote on dust free, eli ei välttämättä tarvitse käyttää edes hengityssuojainta, koska tuote ei juurikaan pölise. Tämä on kyllä todella mukavan kevyttä laastia vetää ja tämähän on myös tämmöinen S2-luokiteltu, eli se tarkoittaa sitä, että tämä laasti on elastinen ja tämähän soveltuu niin sisä- kuin ulkotilalaatotuksiin. Voi laatottaa pientä laattaa tai isoa laattaa, varsinainen joka paikan laasti. Niin kuin kuvasta näkyy, niin vaalea laasti on kyseessä, eli tämä on valkosementtipohjainen kiinnityslaasti. Ja tämähän on E-luokiteltu ja se tarkoittaa sitä, että avoin aika on pidennetty, joka on noin puolisen tuntia. Eli ei kannata levittää laastia isommalle alueelle kuin minkä noin puolen tunnin aikana kerkee laatottaa. Nyt tämä seinälaatotus on täällä noin vuorokauden verran saanut kuivaa ja päästään saumaushommiin. Ja saumalaastihan sekoitetaan aina puhtaaseen veteen koneellisesti ja tämäkin on aika kiva saumalaasti, kun tänne ei tarvitse antaa tekeytyä, vaan se on heti sekoituksen jälkeen valmista käyttöön. Tämä Supercolor saumalaasti, jolla me nämä laatat nyt täällä saumataan, niin on sementtipohjainen muovivahvistettu saumalaasti ja se on tarkoitettu niin seiniin ja lattioihin märkätiloissa sisällä kuin ulkolaatotukseen saumauksessakin, eli aika monipuolinen saumalaasti on kyseessä. Ja tämähän sitten myöskin luonnollisesti, kun tämä uloskin käy, niin vähän hylkii sitä vettä ja likaa ja sitten tässä on myös sitä joustavuutta, eli voidaan puhua myös erikoissaumalaastista. Saumalaastihan levitetään tällaisen solukumilastan kanssa aina viistosti näihin laattoihin nähden niin, että ne saumat varmasti täyttyy ja sitten sen hetkisen aikaa annetaan olla ja lähdetään sitä pesemään. Ja ihan hyvä on aina käydä nuo saumat läpi niin, että painaa ne tiiviiksi ja tasasyviksi, esimerkiksi MMJ-kaapelin pätkällä. Pesun jälkeen saumauksen annetaan kuivaa ja tuohon laatan pintaan muodostuu ihan semmoinen pieni pölyhuntu ja se kiillotetaan siitä sitten pois puhtaalla kankaalla, vaikka vanhalla teepaidalla, se käy siihen oikein hyvin. Ja sitten vielä viimeisenä hommana vedetään silikoonit nurkkiin. Tämä Supersil-silikooni on erittäin joustava silikoonimassa kaikkien laatotusten liitoskohtien ja liikuntasaumojen tiivistämiseen niin märissä kuin kuivissakin tiloissa. Ja sitten mikä parasta, kun tämä on öljytön, niin tämä ei millään lailla muuta ees tollasten lasittamattomien laattojen väriä ja sen takia se soveltuu myös erittäin hyvin luonnonkiville ja marmorille.